Tällä viikolla eduskunta hyväksyi äänestyksen jälkeen historiallisen lakiesityksen. Ensimmäistä kertaa Suomessa rangaistaan työttömiä siitä, ettei ole löytynyt työpaikkaa. Jos et 3 kuukauden sisään työttömyydestä löydä työpaikkaa tai pääse koulutukseen, sinulta viedään 5% työttömyysturvasta. Työministeri Lindström puolusti asiaa sanomalla, että tämä ehdotus on hallituksen työelämälakiehdotusten kivi pullassa. Niin, miksi ihmeessä syödä pullaa, jossa on kivi? Eduskunta puhui tästä pitkään sekä perjantaina että maanantaina. Perjantain käsittely oli ajoitettu niin, että se tapahtui loppuiltapäivästä ja illasta. Vanha pörssiyhtiön tiedottajan ohjehan olikin piilottaa vaikeat asiat tiedotteeseen perjantai-iltapäivällä, jolloin toimittajat lähtevät viikonlopun viettoon. Maanantain 6 tunnin keskustelu käytiin taas aikana, jolloin pääministeri Sipilä oli järjestänyt toimittajien jouluklögit Kesärannassa. Voit vaan arvata, missä toimittajat silloin olivat. Viikon twiitti tulee Mastridilta ja Markus Sovalalta. Jättimäistä Uudenmaan maakuntaa perustava Markus Sovala. Tämä on Suomen suurin startup. Hetkinen. 90% startup-yrityksistä päätyy epäonnistumiseen.